Suomen Yleisradio, Turku ja vanha Suurtori. Tervetuloa seuraamaan television, radion ja Yle Areenan yhteislähetystä Suomessa ja ulkomailla. Tämä joulurauha on Yleisradion vanhimpia perinteitä ja perinne jatkuu yhä. Monien joulu nimittäin alkaa hetken kuluttua, kun Turun kaupungin protokollapäällikkö Mika Akkanen on julistanut maahan joulurauhan. Sää täällä Suomen Turussa ei ole kovin jouluinen, sillä ruoho näyttäytyy ja vettäkin on satanut, mutta ihmisillä on joulumieli. Välkommen till Åbo. Om en liten stund kommer Mika Akkanen från Åbo stad att utlösa julfred över hela landet och för många börjar julen då. Vädret är inte så juligt, för gräset är grönt och det har regnat, men här är en fin julstämning. Julfreden har sina rötter på 1300-talet. Sedan har slutat på andra håll i världen, men i Åbo lever den kvar. I den här formen har julfreden funnits i över 100 år. Joulurauhan perinne ulottuu aina 1300-luvulle saakka. Perinne on muualla maailmalla hiipunut, mutta Turussa se on jatkunut lähes katkeamattomana. Nykymuodossaan joulurauha on julistettu 1900-luvun alkupuolelta lähtien. Moni pohtii, miksi joulurauhan julistaa Suomen Turku eikä vain Turku, mutta sana Turku tulee venäjän kielen toria merkitsevästä sanasta, eli kun toraja on ympäri maailmaa, niin meillä on Suomen Turku. Nyt hyvät ystävät, perinteiseen tapaan laivaston soittokunta ja mies kuolla laulun ystävät ovat valmiina. Hyvää joulua! Good year. Huomenna, jos Jumala suo.
on meidän Herramme ja vapahtajamme armorikas syntymäjuhla. Ja julistetaan siis täten yleinen joulurauha kehoittamalla kaikkia tätä juhlaa asian kuuluvalla hartaudella viettämään sekä muutoin hiljaisesti ja rauhallisesti käyttäytymään. Sillä se, joka tämän rauhan rikkoo ja joulujuhlaa jollakin laittomalla taikka sopimattomalla käytöksellä häiritsee, on raskauttavien asianhaarojen vallitessa syypää siihen rangaistukseen, jonka laki ja asetukset kustakin rikoksesta ja rikkomuksesta erikseen säätävät. Lopuksi toivotetaan kaupungin kaikille asukkaille riemullista joulujuhlaa. I morgon vill Gud infaller vår Herres och Frälsares nåderika födelsefest och var där förtu härigenom en allmän julfred, kunjord och påbjuden med åtvarning till envar att denna högtid med tillbörligt andakt fira och i övrigt iakttaga ett stilla och fridsamt uppförande. Emedan den som häremot bryter samt julhögtiden genom något olagligt eller otillbörligt förfarande oskärar, gör sig under försvårande omständigheter förfallen till det straff, lag och författningar för varje brott och överträdelse särskilt påbjuda. Slutligen tillönskar staden samtliga invånare en fröjdefull julhelg.